hanskat on kuivavassa eilisestä lumityöhommista. Oli semmonen 10 senttiä varmaan lisää lunta ainakin tuolla mäenperällä. Kello on tosiaan 8, me ollaan mitään puolitoista tuntia sitten lähdetty liikenteeseen vähän reilu. Mennään hakkeen Antille tuosta väliltä tellaa. Uutta tellaa tuohon Kolarikseen. Matto on paskana siitä. Hyvin käytetty. Niin just. Semmonen 500-600 kilometriä ajettu matto. Pitäisi olla ihan ok, jos se oli edukas. Niin se tulee pikku koukkasu, mutta eipä se nyt vissiin kauheasti haittaa. Minun ei tarvitse bensoja kuitenkaan maksaa kuin puolet. Vatsa täynnä. Hyviä sämpylöitä ja hyviä makkaroita. Kahvit päälle. Niin. Sen verran kun valitettu ei ollut puuroa tässä ravintolissa. Kai sitäkin olisi varmaan saanut, kun olisi maksulla vastaan. Hyvä. Mulla on ainakin lämmin. Saatana, mulla on kuuma. Tuli kyllä lämmin. Meillä yksi hyvä vetopaikka ne välillä. Meidän koostumusta kyllä oikein hyvä. On joo, tässä on jopa pitojakin paljon enemmän kuin viimeksi. Joo, eihän tämähän aivan helppoa. Ei tämmönen yhtään mitään se oli viime viikolla. Ei olekaan, se oli aivan kauhea. Aivan. Joo, se oli aivan kauhea. Joo. Täälläkin voi olla toisella tuolla pohjoisrinteellä voi olla vähän eri tilaa. Niin luulen, että tämä on käynyt jotenkin. Tästä on tullut ainakin tykkyy alas. Eihän tällä pohjoisrinteellä, niin tuolla ei ole puita ollut. Häh? Tuolla pohjoisrinteellä ei ole puita. Ei se ole pohjoisrinne, se on länsirinne se mikä ei ole puita. Ei, joo. Joo, pohjoisrinne on se mihin ollaan menossa. Länsirinteellä on kiviä sitten. Sehän on maki. Jaa, mitenköhän tuonne pääsee? Mikähän se petee nyt taas saiska? Näin mun kiviä, mä ihan vitu. Rekkäkin. Mä mihin vie nyt meni?
Täällä ollaan käyty ajelua. Jaa, mikä se on tila? Nesteet tippaa jostakin, kauheat glykoolit. Oliko se poltta vai rikki? Se on kuin jompikumpi, kumpikin käy. Jos päästään. Sidewinder tosiaan pukkas nesteen pihalle ja Make päivä loppui siihen. Make lähti siitä nilikuttelemaan takaisin autolle päin ja me jatkettiin eteenpäin. Löydettiin ihan kiva loivahko surfailupaikka, jossa pyörittiin sitten jokunen tovi ennen kuin alettiin siirtyä toiseen vaaraan. Make oli kuitenkin vielä aika kaukana autosta. Aika haastavaa tuosta, mutta ei saatana nyt puu väärä. Ei päästä. Kelekkakokous. Hyvin se niinku kelekka pyörähti, mutta... Heikäläisellä hihina vinkuu ja ajattelin, että no se on varmaan vähän pitää löysyttää, niin se on aika hankala löysyttää. Ihan pultti poikki. No eikä menoksi. Hyvinhän se pyörää. Vittu kun oli viku. Mä tein tämmönen jumitesti. Joo. Sullakin kitisee vähän. Nyt tulisi komea kuva. Käydäänkö kattoo tällä reissulla tuo toinenkin vaan? Ihan vaan se kuva. Joo, aivan sama. Ei ole oikein hyvä tämä kireä hihina ja kaasunu jäätynyt. Joo niin jo. Aivan iso. Nyt ei ollut oikein hyvä yhdistelmä tuo kireä hihina ja kaasujumitus. Se oli aivan kato jäässä tuosta, niin se ei palautunut ollenkaan. Joo, sitä saa vieksää aina. Äsken se vaihtaa hanskat. Tässä samalla kokerraa ollaan. Tää on meikäläisen epäkiitollinen rooli tässä lähteä tonne. Sillähän vitua. Ei saata. Mihinkä se Pete nyt meni? Mihin se Pete meni? Antti on tuo.
se meni tuo? On vähän hankalaa tästä kyllä mennä mihinkään. Oho, no siinä oli kivite. Missäs te olette? Olen tässä tiellä. Eihän siitä pääse mihinkään. Se on aivan sama tulla pois. Missä me ollaan täällä ylhäällä? Kohta yli. Olette noussut mäkkiin. Olen täällä päällä. Täällä on aivan jumalaiset maisemat ja aivan täyttä puuteria ja aivan avaraa. Mitä helvetin kautta sinä pääsit sinne, kun mie saatana päästit saatana sitten läpi? Siihen. No sitten olen ylös tuolla. Ajoiko se tuolla? Se ajoit siitä, me ajoin tuolta, me tuli tuolta. Miksi se tuolla ylhäällä? En. Kun siellä on uusia jälkiä. Häh? Tässä oli uusia jälkiä. Emme oo kyllä sielläkään. Tuo on jonkun jälki. Ollaanko me tultu tuolta? Tuo. Niin on. Me ollaan tultu tuolta. Hah? Ollaan me tultu tuolta. Ei. Mihinkä käsin se menne? No, se oli tuolla ylhäällä kävi. Tuossa on tämmöstä vaikka kuinka paljon tuolla ylhäällä. Ja tuossa oli makeasti. Nyt oli makea tulla ylös tuosta. Joo, miekin tuli tuosta. Joo, mie tuli Tää on helvetin kivikkoahan siinä, kun nätisti tuotti. Joo, Niin. sitä välistä. Mä vittu vihjettä, että nousi saatana. Tuli aivan. Joo, mie katoin, se meni aika... Joo. Ja Aika helvetin jyrkkä. Lähi. Joo, aika helvetin jyrkkä oli se. Joo. En mie päässyt enää siitä se Joo. puhettakaan. Täytyy sanoa, että nyt on maisema kohilla. Tää on aika kivikkoinen paikka, mutta aivan hyvä senssi silti ajella. Ja jyrkkyyttä piisaamista. En tiedä miten sitä siitä näkee, mutta eihän se tuohon kameraan näy yhtään. Joku semmonen 35 astetta ehkä tuo rinne tossa kohtaa. Aha, Juha on se kiinni ilmeisesti. Kääntelee kelekka. Käymäpä kattomassa. Ei se yksin pyörätä. Miten se siihen on? Perkele kun mä pysähtyin tuohon. Tuliko puu vasta? Joo. Ei tuu pyöräyttää kaveriksi. Aivan. Kato! Ei pohjaa. Aivan. Ei vittu kai pääse. Se kun tahti, eikä ole tuuli. Miten se menisit tuonne? Joo. Noniin. No se siitä jo lähtee. Telaa pyörii, niin se immee sinne. Vaan käytiin ja veät telaalla. Käytiin ja telaalla veät, kato, niin se uppoo se telaa sinne. Joo. Mehän lähtee. Huhhuh. Pääsetkö sinä vielä kelekalle? Pääse.
Tänne pojat vähän huutaa. Aina sinne vissiin meni nuokin mielessä ne. Mene mihinkä tuo Juhakin on matkalla. Nyt vaan vähän puottaa alemmaksi. Että niin pääsen sieltä. Vähän tässä vaara vyöhykkeellä, kun se tuosta tulee. No! Siinä on sopivasti lunta. Vähän hankala, ei oikein saa momentumia. Mittako henkä? Huhhuh. Tana tukkakin on sekaisikko. Aivan helvetti mulla. Aivan niin kato. sekaisin. Sekä parturissakin. Päivän yhteenveto. Aivan hyvät paikat löytyi kyllä. Sillä lailla täälläkin. Siellä oli vähän muukki käynyt ajamassa, pari kelekkaa ajamassa. Sitten siellä tuli mitä? Tuli näitä... Mitä miehiä ne oli? Oliko ne miehiä? Liekko promia. Lumi oli vähän erikoista. Oli vähän semmoista tuosta puuteria. Tai se on sokeriluutta. Niin sen alla, tuon Niin, uuden lumen alla. niin, tuon uuden lumen alla on sokeri. Mutta se oli nyt ei ollut niin paha, kun viimeksi oli se Väliin. kuori. Niin tuossa ei ollut ei. semmoista kuorta nyt, että se meni kuitenkin sukset siitä läpi, jos vähän meni siihen kiinni. Mutta oli kyllä hyvät paikat tuossa. On yllättävän hyvät kyllä löytyi. Tuomisessa, joo. Paikat. Niin oli. Tuli vähän semmonen... Käytä vähän kipeänä ihmeellistä. Tuli semmosia pieniä, muutamia semmosia onnistumisiakin taas tuossa. Ihan jees. Ootellaan Pete alkoi keittää kahvia tuolla. Aina se kahvin keitto. Tästä niin pitkä matka ole, me mennään varmaan syömään tuolla kuitenkin. No, eipä nyt sanota missä me ollaan. Tästä on piip kilometriä tuonne. Mennään varmaan tuohon Älspyyhyn syömään tästä. Menee kuitenkin jonkun aikaa siihen ajaa, että mutta nyt olisi ihan ilman kahvia siinä sitten kyllä ihan hyvin kereet tai pystynyt olemaan. Meillä oli kahvit lämpimät. Termospullo oli täynnä, niin siinä on meidän kahvit vielä. Niin pysyn lämpimät. Täällä on 8 pakkaa. Se vähän kiristi. Tuossa huomasta tiellä, että tulee vaan peukalla tullaan jääty. Mulla oli koko tuo väliin auki nämä nuo sivut tuosta puvusta, mutta ei mulla kyllä tullut kylmä yhtään. Ei ollut yhtään kyllä, mutta peukalla huomasta jääty, kun oli kosteat hanskat, kun jääty. Niin joo, mutta minä vaihoin sinne yhdessä väliin sinne hanskat, niin mulla ei ollut sitä ongelmaa. Ne on niin muotoon omminut hanskat, kun ne oli. Mikä ne on? Hän menee semmoiseksi. Ne on, sitten kun ne alkaa hajoamaan, niin ne on kaikista parhaimmillaan ne hanskat oikeesti. Ne on jotenkin kulunut sitä. Varmaan se menee se tinsulaat ei kerro siitä, niin se ohenee sen verran, niin se tuntuu justiinsa napakalle. No, mulla on nyt tän viimeisiä reissuja viiään, on Peukalasta Raveen, niin se menee se kalvorikki, niin sitten se on enti. Mennäänpä sitten. No niin, nyt lähdettiin. No sitten mennään.